Miksi vaikka en sinua tunne vielä, niin näytät jotenkin pelottavan tutulle? Miksi hymyilet vieraille ihmisille, vaikka minua silität? Miksi tuoksut lempituoksulleni silloin, kun pitäisi osata lähteä? Miksi menet iltaisin baariin istumaan, vaikka olisi jo pitänyt käydä nukkumaan? Miksi sulkemisen jälkeen jäät hengaamaan, etsimään jatkoja tai jotain tarjoaa? Miksi hymyilet vieraille ihmisille, vaikka minua silität? Miksi kun katson sinua kohti, tuntuu siltä, että pitäisi itkeä? Onko tuo muka jotain elämää? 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 Miksi sammut sunnuntai-öisin yksin, housut kintuissaan kadun kulmalla? Miksi hymyilet vieraille ihmisille, vaikka minua silität? Miksi tuoksut